on pakko lähteä, että niin. Mulla on ihan pikkuperhoja. Niin, ovat ei tässä. Ei jossain kenkissä, ei pärjää. Ei missään vaiheessa, hä? Mikä? Onko video? Alppi, saanut sen kamera. Missä liikas? Videolle. Äläkä sitten vaan lähetä muijalle tätä. Ei kun kaikille. Ei kun Kavereitten muijille, hä? Ei omalle. Tämmösiä, nää oli koko reissu, en ymmärrä perkele. Ei ikinä lähde. Kuvaatko sä niinku koko ajan vai? Otetaan Tykkää. laitteesta kuvia. Ei jostain sytkää, eikö siellä ole siellä ovessa jossain päin sytkää? Jommalla kummalla puolella. Ilpo se pankki kai sitten se niinku tarvis sitten huomenna. Niin, ne kuulemma. Kuulemma ihan oikein. Joo, ei mä sanoin Tuulalle, että auto on käytössä, että nyt menette kakun kanssa käymään huoneessa sitten pankit löytyy. Tai kakku käy. Auto, sun autolla. Ei pankki. Niin nopea käynti pankissa vai? Niin. Joo. Ja muista laittaa rekkareiden päälle ainakin jonkin toi. Carlosin tangat. Ja heti ruokalappu. Ei vittu. Onko hyvä? Joo. Ja tää on. Ai vittykää. Mä pakko muuttaa tää niinku nää ruokalaput ja kaikki. Ei jumala. Kerjätkö Tuula teille paukut? Siitä ei oo piitetty. Ei puuttu se mitään. Nokas vedettiin. Äänittääkö se kai? No kai. Ei kai. Nauhoittaa kyllä. Rauhoittukaa. Eihän me oo mitään. Eikö nauhoittaa totta kai? Nauhoittaa, niin varmaan joo. Vähän on nauhalla tarina. Onko sulla hyvä? Miljonääritalo on siinä. Itse minä se löydän. Ei hän puhu Eppa. Tää on kansia. Juhuhulla frivilliä. Hei, nää puhuu tästä teidän vuoripalosta. Joo. Mitä ne sanoi siinä? 50 oli sitä sammuttanut. Niin, vapaaehtoista. Ai joo. Kun sen Kiikarilla katsottiin näin nyt ketään. Sehän siitä kun lähtisit sä nyt tästä sammuttaa satana tulipalo. Ei, mutta me katsottiin Kiikarilla, niin ei näkynyt ketään. Vapaaehtoisesti. Mitä ne on? Täällä vetäkää noin sivuikkunat. Niin Tuhkat lentää, kato. Sivuikkunat kiinni ja tuhkat lentää. Ja air conditionit päällä. Onko? On. Mitäs ollut? Under ett möte förra veckan på en känd restaurang i Hela Malaga veckan. presenterade organisationens ordförande ett Organisation. program som omfattar politisk skolning, träning och diverse andra aktiviteter. Alliansen National, som kan översättas till nationell samling, uppmanar europeiska länder utlänningar. Organisationens ledare i Spanien, Österrike, Hyvä, että ei ollut vaan niinku pelkkialainen, joka vetää tätäkin perkele hommaa. Nyt ollaan tutkassa. Ei vedä tankille. Eikö se nyt kohta rupee loppuun? Ei tää vielä. Täällä on halpaa bensaa. Mennään me tankille. Mennään tankki. Ota nyt. Missä täällä on tankki? Tällä oikealla puolella. Ei tarvi saatana ihmetellä. Kenekähän vuoro tää? Superi. Mun vuoro varmaan. Onko se hyvä? Oo. Det är därför en god anledning att skydda dig mot fristående källor.